Tämä on lauluja työstä ja rakkaudesta ilta. Nyt on aika esitellä illan marjapuuron punainen Veronika Honkasalo. Siis mä oon kasvanut sellaisessa perheessä, jossa meitä on rohkaistu aina keskustelemaan ja olemaan kiinnostuneita yhteiskunnasta ja kyseenalaistamaan niitä rakenteita, jotka meidän ympärillä on. Ja meitä on rohkaistu olemaan äänekkäitä ja meitä on rohkaistu nimenomaan tyttöinä puhumaan ja nousemaan barrikaadeille. Ja mä oon ollut poliittisesti aktiivinen, tätä on usein kysytty vaalikeskusteluissa ja paneeleissa ja mä sanon että useimmiten, että mä sain tämän poliittisen aktiivisuuden rintamaidon kautta. Kiitos äiti, äiti istuu siellä. Hyvä äiti, äitille väliaplodi. Ja oikeastaan niin kuin rohkaiseminen siihen, että mikään ei ole mahdotonta, kaikki on mahdollista. Ja meidän tulee yhdessä muuttaa tätä maailmaa ja korjata epäkohtia. Ja sillä tiellä ollaan. Ja mä en vaikene. Mulle usein sanotaan esimerkiksi valtuustossa tai muissa yhteyksissä, että ei noin voi sanoa. Mietin nyt vähän, mutta ei, mä en vaikene.
rakkaat kaikki, te olette täällä, ollut jo mieletön tunnelma. 29, menkää äänestämään. Tehkää se mulle, se on isoin työ mitä voitte tehdä. Kiitos.